Käytetään lihapiirakalle. Metropolia Old Time Special. Meillä on tänään täällä rumat ihmiset heittäis vähän tämmöstä taaperalaista porkkanalaatikko-osastoa mesitsiä. Ja meillä on täällä tänään laitahyökkäjänä Lauri Vainio ja Mikko Patama, ohjeet tuolta maailmalta. Ja sitten meillä on täällä toisella puolella, meillä on pari tämmöstä Fuusiokylän jatpelleä tuolta Oulusta. Tässä on Kovalaisen Riku ja Lapillamme Juho. All right. No ei mitään, jätkät heittää meille vähän irtoa matskua, että otetaan. Tsekataan vähän biisi pois, mitä ne vetää. Hyvin menee! Keep it going! Jaksaa, jaksaa! Almi, palapii. Niin oliks sulla jotain asiaa? Ei mulla mitään asiaa. Hyvä, sitten me mennään sisälle pirtelöön. Teillä onkin rankka päivä tiedossa. Siinä otetaan miehestä mitään. Thank you.
rumat ihmiset, menkää kotiinne. Rumat ihmiset, menkää kaljalle. No varmaan mennään tämän jälkeen. Rumat ihmiset, menkää itsenne. Rumat ihmiset, ootte turhia. Kiitos! Rumat ihmiset, Place Kummeli, näin se on. Kiitos paljon.